Multa kysellään tosi usein tämä Infinite Baffle IPn virran kulutuksesta. En tiedä, aika niinku erikoinen kysymys omasta mielestä. Mutta ehkä niinku äänenlaatukäyttöön, niin sillä virran kulutuksellakin on merkitystä. Eli no, käydään nyt vähän katsoa, että minkälaisia watteja siellä menee tänne passolle. Mulla on täällä tommonen F-nirsin. Oliko se DMC 100? Tämmönen yleismittari. Tässä on niinku pihtimittari samassa. Ja tällä pystyy mittaamaan yhtä aikaa jännitettä ja virtaa, niin kuin tässä näkyykin tuolla. Eli se on kytketty vaan tuonne vahvistimen kaiutin johtoihin. Ja noin siis menee suoraan sinne supparille. Joo, kokeillaan tästä laittaa vähän musiikkia soimaan ja katsotaan millaista tehoa siellä liikkuu. Niin, mä pongasin tän mittarin muuten venäläisen YouTube-kollegan videolta, että kiitoksia vaan sinne. Joo, mä voin tästä pistää linkin tuonne video alle descriptioniin, jos on tämmöselle kiinnostusta. Mutta joo, laitan tämmönen kappale soimaan, kun tää Confetti 4. Tämä on ihan sisältää aika paljonkin taajuuksia, niin kokeillaan tällä ja normi soittovolumella, millä mä normaalisti soin. Tasavirran puolelle jatkuvasti näköjään tuolta vaihtovirralta. Se on vähän ärsyttävä ominaisuus näköjään tossa. Ja tosiaan tämähän on ST5-tonninen 2 ohmin malli 1 ohmin kytkyssä. Et saa edes tonne jotain tehoa perille. Ja näkyy normimusiikilla semmoista alle kilowattia tuonne passolle menevää, että ei niinku juuri mitään. Mutta mä en kokeile vaan tätä oven täältä. Ja katsotaan onko sillä vaikutusta. Kun tämä äskeinen testi oli sulettuna, niin nyt on sitten ovi auki. Ainakin se niin tuntuisi vaikuttavaa, ainakin kun on tämä jänteen mittari, niin jonkun verran vaikuttaa siihen jännitehäviöön tuolla sitten. Joo, eli ovi auki tuntui vähän enemmän viemän virtaa, niin kuin mä oon myös katsellutkin, että ei ollut yllätys. Kokeillaan nyt vähän matalampaa. Eli tostahan nähdään jo, että mitä korkeampaa taajuutta me soitetaan, sitä enemmän passolle menee tehoa. Eli se on tässä niin kuin vähän niin kuin ongelmakin IPn kanssa. Eli se niin kuin normin musiikki kuluttaa huomattavasti enemmän niin kuin virtaa, mitä verrattuna justiin niin kuin näihin oikein mataliin. Niin, ja mullahan tänne menee periaatteessa tuplavirta nyt, mitä tonne kuuluisi mennä.
Että tota, kun se on nyt kahden ohmin vahvisti yhden ohmin kytkyssä, niin sekin tietty tota, lisää sitä virrankulutusta vielä. Eli eihän tämmönen veisi niinku mitään virtaa oikein, tämmönen IP. Todella vähän. Mut joo, kokeillaan tätä nyt seuraavaksi ja kataa miltä he näyttää. Mä voitais tänne vaihtaa tuo. Näkyisköhän tuo parempi tuo toinen moodi täällä, kun täällä on, täällä on kaiken näköisiä tämmösiä värivaihtoehtoja. Ja... täällä on kaksi värivaihtoehtoa ja tuo lamppukin päällä tuolla näköjään nyt. Ja tää on ihan näppärä kyllä tämä mittari. Mä voin sitä näyttää vähän kohta vielä tarkemmin. Mutta joo, laitaan nyt soimaa. Kokeillaan nyt tämmöstä, missä on pelkästään korkeata taajuutta, eli semmoista 50 Hz ja ylöspäin. Niin tässä nyt nähdään se IP:n se pahi ongelma. Tätä mä lupasin tästä vielä äkkiä näyttää, eli täällä oli se värinvaihto oli tossa. Tuo ihan näppärä homma ja siellä on kans tuo valo, niin se lähtee täältä pois samasta näppäimistä, vaihtaan pitkään. Sitten täällä on näitä, tässä on tää tuplamittaus näkyy tässä. Sitten täältä saa näitä yksittäisiä moodeja sitten valittua. Täällä on nämä ampeerit. Täällä on jäänyt sitten tommonen pieni tommonen pohjakulutus, mutta sen saa pois tästä, kun painaa jota virtanäppäintä. Näin. Niin se nollaa sen sitten. Tämä on tommonen Z-merkki. En tiedä, onko tää nyt, on tässä joku ongelma tässä mittarissa vai minkä takia tuon pitää tehdä, mutta sen saa kumminkin nollattua tuolta. Tää katsotaan nyt nämä tästä. Tuo jännite. Ne on näin tosi hyvin näyttänyt, mitä mä nyt näitä on tarkistanut, niin todella tarkka tää mittari on ollut. Hertsejä ja mikähän tämä on? En edes tiedä. Joku mittaus kumminkin. Tää on taas amperita sitten virtaa. Ja siellä näkyy min ja maksia. Vastusta ja kaiken. Tää on aika niinku yllättävän kätevä tämä mittari. Ja täällä sitten näkyy näitä
Saa tämmösenkin näkyvän tähän sitten. Käppyrä näkyvä. Itse saa seivattua näitä. Tää mittauksia nyt on ollutkaan. Täällä on nämä asetukset. Täällä on 1.4 firmis näköjään. Mut joo, täältä tämä näyttää. Ja tää oli se DMC-100 tän se malli. Joo. Made in China. Mutta joo, tämä on ihan hyvä kapistus. Linkki löytyy sieltä videolta descriptionista, jos joku tämmösen haluaa. Joo, eli se ongelma on se virran kulutus niillä korkeilla taajuuksilla. Eli sun pitää oikeastaan, tai riippuu miten korkealla haluat soittaa, mutta jos haluat vaikka 50 asti, niin se 50 hertsiä kuluttaa ihan älyttömästi enemmän virtaa kuin vaikka 15 hertsiä. Et siinä on niinku tosi iso se ero sitten. Ja se vaan koko ajan kasvaa ja kasvaa, mitä enää pistää volyymeja, se ero tietenkin sitten. Eli sen basson tehonkesto kannattaa olla aika hyvä, jos haluaa soittaa oikein korkeita taajuuksia. Koska se basso on tietenkin korkealla taajuuksella heiluu vähemmän, se heiluu tosi vähän. Niillä ihan ainakin tämä mun 24, se oikeastaan on paikallaan korkealla taajuuksilla. Ja matailla se heiluu oikein kunnolla. Niin se on se pahin ongelma justiin. Se korkeiden virran kulutus, eli se on aika, niinku, aika järkyttävää kiinni. Ja siis tuohan on just ihan syy, minkä takia mä luovuin sitä mun Ultimaxista, Dayton Audio Ultimaxin 18-tuumaisesta, koska sillä ei vaan tehonkesto riittää niille korkeille taajuuksille. Se olisi kaikista pahin ongelma. Ja IPS on se ongelma, että se on aika niinku jyrkkä se korkeiden leikkaus sitten, miten ne korkeat sitten lähtee pois. Eli jos sä haluat saada matalat soimaan yhtä lujaa kuin korkeat, niin sun pitää leikata niitä matalia semmonen 20 desibeliä tai jotakin. Eli ihan niinku järkyttävästikin. Eikä se on se, varsinkin jos haluaa jotain 60-70 hertsiä soittaa vielä passolla, niin se on niinku aivan, 70 hertsiäkin on aivan niinku oikeastaan mahdoton jo IBllä. Tällä nyt se on jonkun verran ne 70 hertsiäkin vielä, mutta sitä korkeammalla ei mene ollenkaan, että on turhaa edes yrittää mitään 80 Hz tai mitään sieltä soittaa, että virtaa kuluu kauheasti, mutta mitä ei kuulu. Eli se on justiin se vammainen homma tämmöisessä Infinite Bufflessa. Eli siihen tarttisi oikein järeet midit tai toisen suppari. Tai se justiin tämmöisen järkyttävän 24-tuumaisen, mikä tuolla on. Että joo. Mutta joo, toivottavasti tästä nyt oli apua. Tätä multa on monta kertaa kysytty jo, niin tosta nyt näki aika hyvin, että minkä verran sitä virtaa kuluu niin kuin normi soitossa. Ja jos nyt tulee tähän IPC jotain kysymyksiä, niin pistäkää tonne noin, niin mä koitan vastailla. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!